Moikka! Tervetuloa seuraamaan meidän tavallista päivää. Otamme sukan pois. Ja teepaita. Joo, on just hyvä. Hyvä. Pahemmat kuin melkein jäi. Ei tänään nyt ihan tavallinen päivä on, nimittäin Maunolla on koulussa semmoinen Kindness Week ja tänään kaikki ovat Superhero of Kindness, niin tässä mennään Maunolla nyt. Sitten lähdetään viemään Mauno kouluun ja me lähdetään Hilman kanssa käymään laikiostoksilla. Tää unohdit meidän. Eikä meidän pitää unohtaa lapset kotia. Oi voi. Kissa auton päällä kattoo, se on niin söpö. Katsotaan, jos saadaan se vielä videolle. Voisitko sanoa tähän kameralle suomeksi, mikä se summa oli? Se oli 3 euroa. 3 euroa, tosi halpa. Me ollaan kohta tehty kaikki laikiostokset ja Koska- sitten me lähdetään kotiin leikkimään. Joskus me mennään tästä kanssa leikkipuistoon, mutta nyt me Mennään mennään. please leikkiin. No, voidaan me mennä, koska meillä ei ole mitään kalaa nyt. Kiitos. Okei. No niin, no eiköhän me sitten tästä ollaan. Ja. Nyt me mennään sitten bussilla kotiin, koska olisi ollut pitkä kävelymatka. Onneksi alamäkeen. Talvi oli tullut. Navetan ikkunalaudoilla oli lumikinoksia. Sitten saat varmasti yskän, Mimmi sanoi. Varis pomppasi pystyyn ja viuhtoi siivillään. Haettiin Mauno koulusta ja ihanasti lapset leikkii tossa. Mä menen kokkaamaan. Joskus on näin seesteistä ja 2 minuutin päästä voi olla aivan toinen ääni kellossa. No niin, siinä oli työpäivä, eihän sieltä mitään videoa tullut otettua, mutta perushommia, kirjanpitoa ja muuta järjestelyä siellä taas tänäänkin tein. Ja nyt ei muuta kuin kotiin päin. Joo, vielä yhdessä. Yleensä tällä olisi lasten treenit tuolla urheilukentällä ja mä menen sinne yleensä kiertää kans rinkiä, mutta nyt lapsilla on polvikippeä ja vähän ehkä muutenkin tulossa kipeäksi, niin ei ole kumpikaan tänään treeneissä. Sen sijaan mä lähden lenkille nyt. Kiva pelata lasten kanssa korttia tai siis kaikenlaisia pelejä, koska lapset osaa jo niin hienosti säännöt ja pystyy menemään ihan oikeiden sääntöjen mukaan. Mutta jos haluaa silleen, että ilta päättyy kivasti, niin sitten lapset voi olla samassa tiimissä. Et jos jompikumpi voittaa, ne molemmat voittaa. Jes, ota Hilma seuraava peli valmiiksi. Me jatketaan vielä. Joo. Rankka, mutta hyvä treeni. Tällainen oli meidän päivä. Tavallinen tiistai. Lähes tavallinen.